Moikka kaikille, tässä Sielun salapoliisi. Nyt ollaan päästy sen traumoja käsittelevän videosarjan 4. osaan ja tänään on aiheena autonominen hermosto. Ja tällä autonomisella hermostolla on oma tärkeä roolinsa traumassa. Niin, mikä on autonominen hermosto? No, jos mä haluan vaikka liikuttaa mun kättä näin, niin siitä huolehtii tahdonalainen eli somaattinen hermosto. Sitten jos puhutaan vaikka sydämen sykkeestä tai ruoansulatuksesta, niin sitä mä en voi suoraan ohjata tahdonalaisesti, vaan kaikista näistä elämää ylläpitävistä toiminnoista huolehtii tämä autonominen hermosto. Ja perinteisesti autonominen hermosto on jaettu 2 erilaiseen haaraan, eli sympaattiseen ja parasympaattiseen. Ja nämä molemmat on yhtä tärkeitä ihmislajin selviämisen kannalta. Ja karkeana yleistyksenä voidaan sanoa, että sympaattinen hermosto kiihdyttää elintoimintoja ja parasympaattinen rauhoittaa niitä. Sympaattinen hermosto huolehtii meidän eloon jäämisestä vaaratilanteessa, eli jos me koetaan joku uhka, niin sympaattinen hermosto valmistaa meidän kehoa toimintaan, kuten esimerkiksi taisteluun tai pakoon, että me voidaan selvitä. Ja sitten esimerkiksi syke kiihtyy, verenpaine nousee, tällaisia fyysisiä vaikutuksia on sillä sympaattisella aktivaatiolla. Eli siinä on tämmöinen kohonnut vireystila, valppaus ja toimintavalmius. Sitten taas tämä parasympaattinen hermosto huolehtii levosta ja palautumisesta. Eli se mahdollistaa esimerkiksi haavojen paranemisen ja ylläpitää elämää ja sen jatkumista ylipäätään myös huolehtii lisääntymisestä. Eli tällaisen stressitilanteen jälkeen tämä parasympaattinen hermosto rauhoittaa kehoa ja tasoittaa sitä vireystilaa. Esimerkiksi syke hidastuu, lihakset rentoutuu, ruoansulatus tehostuu. Ja miten tämä kaikki liittyy traumoihin? No, traumaperäisessä stressihäiriössä tämä autonomisen hermoston toiminta menee ikään kuin vikatilaan. Eli ihannetilanteessa sitten kun vaara on ohi, niin tämä sympaattisen hermoston aktivaatio menee nopeasti ohi ja keho palautuu lepotilaan siihen normaalitilaan. Mutta sitten traumaperäisen stressin kohdalla näin ei tapahdu, vaan se stressireaktio jää päälle. Ja tällainen stressireaktio, taistelu- ja pakoreaktiohan on tarpeellinen selviytymiselle, mutta jos se kroonistuu tällä tavalla, niin se muuttuukin terveydelle haitalliseksi. Eli jos ihminen jää tähän kohonneeseen vireystilaan, niin tällainen vähintään osittaisessa hälytysvalmiudessa oleminen jatkuvasti, niin se on tosi kuluttavaa pidemmällä aikavälillä. Se alkaa vaikuttaa esimerkiksi nukkumiseen, tarkkaavaisuuteen ja muistiin, eli moniin asioihin elämänlaatua heikentävästi. Ja tässä tosiaan käsiteltiin nyt autonomista hermostoa karkeasti yleistäen. Mutta viime aikoina on saatu lisää tietoa siitä, että se itse asiassa ei ole näin suoraviivaisesti kahtiajakoinen se meidän autonominen hermosto, vaan että tässä autonomisessa hermostossa on itse asiassa 3 erillistä haaraa. Ja näitä kuvaamaan on kehitetty tällainen polyvagaalinen teoria. Ja siitä mä teen ihan erillisen videon, se on tosi mielenkiintoinen aihe. Eli jatketaan tästä autonomisesta hermostosta sitten vielä lisää tämän polyvagaalisen teorian muodossa. Tällä kertaa kiitos katsomisesta ja toivottavasti nähdään jatkossakin. Moi moi!